Lahjan ja Ylpälän kasvavan. Ei niin rannas, mutta aika lähellä. Joo, rannassa ei olla, niin kuin jotkut eräät on rannassa joskus ollut, mutta me ei päästy ihan rantaan tämän mökillä, mutta olen erittäin tyytyväinen nyky sijaan. Joo, tää on kyllä niinku ihan mahtava paikka kyllä kaikki. Joko Matti kuullut on niinkin viime kommentoi, että ihan ei ylöspuolella päästy, mutta 5-9. No ei ole hetkellä. Ei ihan, mä voin, että juuri, joku sinelmen.